The Pokemon Shows. Ihana auringonlasku. Voi mitä, Pikachu? No on! Hei, vielä hetki. Muistatko sä pistää käsijarrun? Joo, kyllä mä luulen, mä muistin. Hei, odotas. Mikä on käsijarru? Mä selvisin. Entä sä, pikku Pikachu? Harri Pikachu, homopää, paskapää. Joo, mäkin selvisin, mutta voiko olla sanomatta homopää, paskapää, okei? No okei. Kiitos. Hei, odotas. Mikä toi on? Ai! Mä selvisin. Ai, toi sattuu. Mä oon vielä jotenkuten elossa. Entäs sä? Joo, kyllä mäkin on elossa. Oi jumalauta, se kuoli. Joo, mä taidankin tästä lähteä. En mä välitä sitten koko. Hei Venä, missä oli se jarru?